No niin, Geralt. Pakko tehdä nyt yksi asia sulle heti tässä selväksi. I must come clean. Mä olen ollut sulle uskoton taas kerran. Kyllä. I know. Kaikkien näiden vuosien aikana niin näitä kertojahan on ollut. Mutta tästä kyseisestä kerrasta tekee ehkä vielä hieman kipeämmän sinulle se tosiasia, että minä olen pettänyt sinua Project Zomboidin kanssa, kuin myös Outridersin kanssa, kuin myös Horizon Zero Dawn pelin kanssa. Kyllä. Enkä minä myöskään voi sanoa, etteikö tämä tulisi toistumaan tässä lähipäivinä ja viikkoina useita kertoja kaikkien näiden osapuolien kanssa. Joten varaudu siihen, että sinä taas kerran jäät hieman taka-alalle tässä myllerryksessä. Mutta muista kuitenkin edelleen se, että sinä olet se, kenelle minä tämän kerron. Muut osapuolet eivät toisistaan mitään tiedä. Ja muista myös se, että sinun luoksesi minä aina palaan. Ennemmin tai myöhemmin. We cool? We cool? Yes. Okay. Raatokainen. Ja Geralt. Ja Roach. Täällä taas kerran. En edes yritä arvata nyt tästä ulkomuistista, että mikä osa on kyseessä, ei tajuta ihan 20 vielä olla. Lähellä kuitenkin. Ja jäätiin edellisessä osassa siihen, että nyt lähdetään tämän noitanaikkosen tehtävää tässä duunaa. Find a way to get to Fyke Isle. Tuolla näkyy onneksi potski, koska rupesin just funtsiin, että sehän kuulostaa saarelle, jos kyllä. Let's take a boat. Go, go. Go, go. Geralt ottaa yleensä aika tyynesti ja tyylikkäästi nämä mekä syrjähypyt. Joskin hän saattaa tapahtaa meidät ensimmäisessä taistelussa taas kerran tai pari. On näistä ennenkin selvitty. Yes. Jonkinnäköinen kirous on piinannut ja piinaa ilmeisesti vieläkin tätä kyseistä saarta. Taas mörrimökky siellä. No Drownerihan se. Ei voi häntä syyttää siitä. Hänen kotikulmillaanhan täällä luuhataan taas. Ja nythän me ollaan tässä läpipelussa tosiaan semmosessa vaiheessa, että main questit on sen verran kaukana. Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait. This Xenovox. Can I contact you with it or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Wonderful. En edes muista, mitä olin tässä sanomassa ennen kuin tämä uskomaton 5G-laatuinen puhelu tässä tapahtui. Niin sitä olin varmaan sanoa, että joo, main questit on level cap sen verran iso nyt siihen, että tässä jokunen osa rauhalliseen tahtiin. Etenkä ikinä niitä nyt tässä kerkeekään tuottamaan, niin mennään näitä sidequest-juttuja, mikä on kyllä tosi jees, koska näistä vielä vähemmän on mitään muistikuvaa ensimmäisestä läpipeluukerralta, joka silloin aikoinaan tuli tehty. Joskin tämä kyseinen tehtävä jollain tavalla soittelee jotain kelloa. What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be very careful. Noniin. Oletan nyt kerrankin,
että mä tiedän, että te olette sen verran rumia olijoita, että necrophage-juttujahan tässä varmaan pieksetään kutakuinkin nyt. Pitäis taas vähän miettiä tätä. Niin sä räjähit vaan tolle. Nyt on 3-9. Mitähän tolle käy, kun kukaan kilii? Oho! Ei tehnytkään missään. Ajattelin, että tuo shockwave olisi 3-9 levelille tehnyt jo rumeampaa jälkeen. Jumalauta, se tekee meikäselle rumaa jälkeen. Lämmitellään. Necrophage jotain. Selkä nahkaa. Siinä olikin vaan knockbackia, ei vedetty ihan selälleen asti. Ja laiskan oloisesti ainakin vielä väistelee hän. Browners. Teillä olisi vähän liekkihommia seuraavaksi. Tule! Tuo kaveris myös. No niin, siinä sattui olemaan vähän kuivempi kohta hänen ihossaan. Jääke. On kyllä tyylikäs välikommentti aina. Damn, you're ugly. And I agree, 100%. Täällä on varmaan jotain erikoiskukkia. Beggartic Blossoms. No ei tainnut olla. On taittu tommosia poimia ennenkin. Mikäs sieltä nousi? Tähän nää oli nimeltään nää tyyppi. Vinskulaa tuo liekkihomma sinunkin. Sinun se kyllä näyttää nimenomaan skulaa, vaan sulla on tommoista jotain epämääräistä kuivaa lärpäkettä roikkuu tuossa. Oho! Nyt se muuten räjähti. Näin, tai tekeekö näiden räjähykset lämää, vai oliko niitä jotain vähän eeppisempiä versioita? I don't remember. Meidän naama taas muuten ihan miten sattuu. What is this altar thing? Minä mentiin ylimielisen puolelle, en jaksanut edes väistää tuota iskua, vaikka tiesin, että se sieltä ennen hänen lopullista poismenoaan tulee. Yleensä tossa kohtaa, just näin. No. Sit down. Boy. What is this place I see? Arkku. Ja nyt mä yritän puhua enemmän suomea. Vain suomi. Also, assaults gauntlets. Are they any good? I highly doubt it. Sorry. Mulla on kyllä jotkut ihan paskat nuo megahanskat. Heavy armor. Ja me nyt hanskat voidaan heviksi laittaa. Onks mulla mitään hyviä... systeemeitä niihin?
Näitä on kyllä niin paljon, että työntelähän menee. Laitetaan artit myös. Same shit. Okei. Okay. Use the magic lamp to find ghosts. Hei. Take it. How do you use it? Pitäisikö sun niinku ottaa se käteenkin jotenkin? Oho. Vittu kun mä, jaa, nyt mä vähän kikkailen tästä. Ei niinku niin aivan, ja sit varmaan näin. Yes. Tuolla olisi muuten äsken ollut varmasti kummituksia. Käyväs vielä tsiikaa. Täällä jos ei asu kummituksia, niin ei kyllä missään. Really? Ei sitten, mitäs tässä? Tää kamera on näin vamma. Okei, mennään jonnekin vähän. Tuolla näkyy, näyttää uhkaavalta tuo torni. Se lienee meidän pääkohdetta lähti. Mitäs täällä asuu sitten? Come on. Perus ghouls. Noni. Joo, kyllä te tykkäsitte liekeistä. En mä muista. Hyviä krittei, hyviä krittei. Off you go. Näistä vaan lämää tulee. Joutuu meditatiiviset hetket taas viettää. Mikä sulla on niinku homman mennä? Onks mä tässä vähän nyt tehdä sut tästä pikku jekku? Niin sä olit varmaan syömässä siellä. Of course, of course. Aika onnento staggeri kyllä tulee tosta. Siellä vetelee, kun häntä heitti taas. Tulukehän tänne. Tulukehän tänne nyt kaikki. Ei jätetä kummelitermejä mitään nyt kelluu siihen viereen. Tänne kerran on duunia tultu tekemään, niin tehdään nyt duunia sitten oikein koko rahaa eestä. Kyllä jännä, että toisella on niin paljon... Oi. Toisella on niin paljon... syttyvämpi takki kuin toisella. Toisella on vähän vanhempaa. Wow! Eikä on muuten quicksaveä tehty ihan justi. That was fucking nice surprise. Paljonko mulla oli HP:t? Mentiinkö puolista nollaa? Tähän mäkin, että nuitten tuo räjähtäminen oli aika nästi. Shitti, kyllä. Hakaa sit tän. Nyt mennään kyllä pikakelauksella. Perkeles. Miten mä nyt tollain? Segoili. Jääkö ekspat sinne? Ihan sama. Quick save. Yes, please.
Yes. Pitää lopettaa nuo fightit tyylikkäästi silleen, että just sen verran iskuja mitä tarvii. Ei yhtään enempää. Hölmöltä näyttää tommonen ylimääräinen huitomi. Noni. Quick save, done. Oho, onpas teitä monta. Sounds like a reeni hetki. Start burning. Well, start burning, please. Tuli näköjään ihan keskenässä, ei se mitään. Heitetään sun kavereitten niskaan sitten pommi. Jahka heitä juu tulla tänne vielä. Hyvä bileitä meillä olisi, ihan hyvin voisit kut... Miks mä en ottanut lämäämistä ollenkaan? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Noin. Tees nyt. Meni vieläkin yli. Meni vajaaks. Mä en kyllä tajua tätä näitten pommien heittää. Miten näitä pitäis heittää? Jo räjähdätte kohta kaikki yhtä aikaa mäkä... ...päälle. Oh, fuck nations, just näin. Ketjureaktio. Jotaanko tänne edes tulla? Missä teidän kaikki kerättävät asiat? Onko se vielä... Tekö ette anna mun keräillä rauhassa? Fuck me. No, piirretään aivan tuo toinen. Oh fuck, hyppää, hyppää, hyppää. Rikkeli. Tuo on ihan hyvä, että tuossa saa ohitettua tuota AOE-efektin. Viimeistelee tuolla pistolla. Suhteellisen epäreilu homma olisi muut. Tai no ei se edes epäreilu, itsehän sä sen promptin valihet, että... päätä hänen päivänsä painamalla näin. Painetaan me tosta ensin tolleen. Sitten vielä. Kato, kun niitä oli ilmestynyt sinne taakse. Nyt en enää jaksa. Moving on. Can I please? Ghostit löytyy tuolta sisäpuolelta jos. Kato, tännehän on fast travel homma. Mahtava. 44 leveä. Shit. Periaatteessa voisi olla mahdollista viimeistellä tämäkin nopeasti. Tää tekee nimittäin varmaan lämääks tuo tulla. Rumalla käpäällä lämmeekään näppäsi. Älä jää siihen nyt huitomaan. Oho, tommonen vaterhäkki tuli. Oh shit, et sulla on tommonen. Fuck, nythän täällä alkoikin bile. Nyt tarvii vetää vähän tolleen niinku... Tää taas toi. Mitähän siihen tuli nyt pörräämään? Ja kun mä en muista mitä tälle piti tehdä. Tän tuli ihan meikän mukaan, että mä laitoin nää... Fuck, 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 fuck. Sinut olisi pitänyt pieksää täällä. Ja nyt sinä... Shit, fuck, mikä tuo? Että saadaan varmaan vielä lisää jotain hyvää jengiä. Tappelitte sitten kesken.
Että. Lisää 44 levelin tyyppejä. Mahtavaa, vaan kävit sen vaan hiilaamassa itse niinku tappiin asti. Hyksetään sinut nyt tässä mielellään. Uhi, kun jäi hyvin jumiin. Yes, you have friends. Tekeekö tää niinku mitään sun? Kerlaista tää. Ei sitä kerke kyllä. Fuck. Puolet. Nice. Uhuh. Siinä ois kyllä saattanut henki lähteä. Suhtaudu taas asiaan nyt tarvittavalla vakavuudella. What? Lost your nerve? Kyllä se on minä, joka menettää nerveni tässä ihan just. Let's try Kira's land. No. Vähintään otetaan näitä kaikki, mitä irti lähtee. Sen verran pistävät kampoi. Noniin. They're on to us. They're not letting Graham in. Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he's sat his arse on silk pillows. Likely be goblin meat. With no notion we's coming to tear him to shreds. Waste clear, lads. Adam! Aha. Samantyylistä kuin Division pelissä nämä flashbackit. Olisiko tässä vähän... Mikä peleen sontiaisparvi sinä pörrää? Ja mistä sinä nyt oikein tykkäsit? Tuleesta? Ardista? Gwenistä? Ai niin, se aksi-homma oli noihin punaisena hehkuviin rotta. Sillähän sitä hommaa taisteltiin vastaan. Hyvä Suomi taas. Tästä sä tykkäät, jäs! On sieltä edellisistä osista niin todella huonot kokemukset kaikista tuommoista mehiläisparvilta kuulostavista asioista. Mä kyllä omituisin kuolemaan tällä piipelun aikana. Ja ainakin ehdottomasti top 3. Menee nyt sitä jonnekin. Älä mene liian kauas, koska mun pitää kuitenkin mirhata sut vielä tässä. Juuri parhaalla hetkellä. Fiskaamassa sitä ribulias taas mun päälle. Nyt kun muistan vielä. Quick save, please. What do we have here? Ihan shittia, fuck. Ja nyt se lauma on mun perässä. Superior Relict Oil. Onks mulla semmoista? Un momentos, por favor. Superior. Ja mulla varmaan on, koska mä oon käynyt tällä joskus. Ei mulla kyllä oo. Ei näinhän mulla oo, kun superioria on vaan tuo. Nice! Mulla on sitä paitsi täällä niinku... Mulla onhan helvetisti täällä kaikkea tekemättä. You fucking idiot. Laitetaas. Beast oili olisi varmaan kova. Mulla ei siis oikeesti ole tehtynä kuin tuota fucking Hangman's oilia niinkin. Pikkusen pitäisi ehkä joskus käyttää aikaa tähänkin hommaan. Joo, laitetaas se nyt. Pin on that or pin that. Rubedo. Alchemy ingredient. Yes, we need that shit.
Noni. Sitten. Explore the tower. Onko täällä jossain nyt hollilla vielä lisää jotain tommosia kummitusjuttuja? Yes, we do have. Millie. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? I don't know. So what? Burning. Ah. What? No. No, stay back. Don't leave me. Don't leave me. Some weird and dark shit happened here. Kyllä mä enää yritä edes vastustella sitä, että nää vaan lähtee niinku... Englanti on toinen kieli, niin tänään taas näköjään. Niin se yleensä aina on, mutta tänään oikein vielä jotenkin korostetusti. Ei tuo äidinkielen runosuoni oikein kukin. Nyt koittaa korvata, jotenkin löytyy ilmaisukeinot nopeammin välillä tuolta Englannin puolelta. Mehän olemme multicultural kanava, niin mikä juttu? Sepäs palaa terveennäköisenä liekillä siellä. Tähän tuo punainen jauhe oli, mitä just löydettiin, olisi pitänyt varmaan katsottu. Oliko just jotain semmoista erikoisainesosaa, mitä tarvitaan noihin hyviin potioneihin. Jumalauta, kun isoja rottia. Otas tämäkin nyt vielä. Where's that noble? Mitenkö tätä piti kahtoa? Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse. Head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now. Sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! To the top! What? Not spooky at all. Fucking real ghost shit. Ooh. Ei kiitos. Blood. Many must have died here. Place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on... Look, Geralt, stop. You needn't be so detailed. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let them out, maybe? Like to die of hunger if we leave them there. I'd sooner burn the vermin. Releasing them's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for them. Clever little bastards. Clever than you. Hmm. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Rats, rats, rats. Dimeritium ingot. Your silver. Täältä löytyy kyllä hyviä aina. Melkein niinku pelkkää hyvää, pelkkää hyvää. Tuo on shitti.
No niin. Pitäisikö mun mennä sitten niin kuin upstairs? Eli yläkertaan. Täältä on yhdenlaista. Oho. Oho. Wow, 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 wow. What? En tiedä, näettekö sinne vaan, onko liian... Mutta täällä tapahtuu jotain taas. Yes, yes. Peasants didn't come here to ask nicely. Kyllä siltä vahvasti näyttää, että täällä ei ole kovin... kovinkaan sovussa näitä asioita nyt touhtu. Taas kerran. Don't start, Annabelle! Back to your craft! Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again! Lähtee metelimasta takana olevista poltergeisteistä. My lord! Peasants! They're through the door in the tower! Through the door in the tower. Let's check it out. Rottia on niin maan bergeleistä. Gold! Sorry. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Stranger is still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Worn leather belt. Semmonen piti ottaa. Kaikkea sinäkin taskuis työnnät kerralta. Tuon voit työtää tuonkin, laita kaikki. Muita saa työntää, juu. Kuinka monta kerrosta vielä? Pilkkiä ja kyllähän täällä kaikkea hyviä tavaroita on, mutta uskoisin, että näitä tavaroita vahtii vielä joku... B-mäinen olento. Magic item. No ainakin voidaan myydä se, jos ei muuta. Nyt ollaan jo ylimmissä kerroksissa. I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Tower full of mice. No, taitaa nää lyhdytkin syttyä. Mäkeläisen liikkeiden myötä täällä. Mikä on aina eläinkaan kuumottavaa. Tapahtuiko sitä kyllä? Oho, no niin. Someone dragged something across the floor. Moore dragged it from one wall to the other, repeatedly. Niinpä sitä niin. Taiko mun olla supernopeava? Hello! Pikkusen naisen itkua kuuluu paikassa, jossa ei ole ketään muita elossa olevia henkilöitä kuin meikä. Ei eläinkaan kuumottavaa. No niin! Well equipped too. Creature Swarok Runestone. Barnard Breastplate. Formula Rebis. Hyviä aineita. En kyllä tiedä yhtään mitä ne on, mutta varmasti hyviä. The Mage Alexander's Log Part 1. Voin väläyttää tohon, jos haluatte lukasta. Nyt en lähde kyllä
kiinnostaa nyt aivan liikaa tää itse asia, mitä tässä ollaan tutkimassa. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Mage's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No! They came to rob and kill! They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No. For I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats. Everywhere. Dozens. Hundreds. And I... couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face and hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. Noi. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? No oot kärsinyt kyllä joo. En ois kyllä keksinyt noinkaan paljon kärsimystä yhdelle ihmiselle. How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham. No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands.
It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Fine. I'll talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. All right. Ei pikkusen jyrkkä tapaa lähteä kyllä. Perus siinä makaa siihen, mitten pystyt tekemään ratatsoja mahaa auki ja ryhmi sisään ja all the jazz. Fucking hell. Joo. You guessed it. Ja aika janasta näettekin jo, että this is it. Seuraavassa osassa viedään tämä homma loppuun ja katsotaan saman tien seuraavaa side questia. Niitähän näytti tuossa jo oleva jokunen. Olisiko tästä leveliä vaikka saatais, niin oltaisiin taas lähempänä sitten seuraava. Kiitoksia, jos olet jaksanut seurata mukana, ja tutkikaa toki aina, jos reaaliajassa tätä seuraatte, niin mitä muuta Raatokainen täällä samaan aikaan työstää, koska nyt on aika monta rautaa tulessa taas. Kutakin projektia tässä hiljalleen eteenpäin viedään. Toukokuussa tulee sitten uusia pelejä taas, Resident Evil ja ynnä muuta, mitkä kenties voi olla taas läpipeluun juttuja sitten meikällä edessä niiden kanssa. Mutta ei mennä näiden asioiden edelle nyt vielä. Pizzeria tulee taas tässä jossain kohtaa, kuin myös näitä muita pelejä varmasti kanavalla näkyy, mistä tuossa alussakin jo mainitsin. Jes, palataan seuraavassa osassa. Kiitos, missä mun lopetus on tuolla. Moi.